Tiedätte kuvataiteilija, joka on luonut julkisesti jo 70-luvulta lähtien, paitsi hänellä on ollut näyttelyitä Suomessa ja eri puolilla maailmaa. Hän on toiminut myöskin opettajana taideteollisessa korkeakoulussa Kunsthögskolanissa ja kuvataideakatemian professorina, taiteilijaprofessorina, että paitsi luonut itse, niin ollut monella lailla myöskin sitten vaikuttamaan viimeisten vuosikymmenten kuvataide-elämään Suomessa. Silja on myöskin väitellyt muutama vuosi sitten, ja hän siihen liittyy sitten paitsi eri taidetta ja erilaisia performansseja, niin myöskin laaja kirjallinen työ, jonka nimi on Ulos sulkeista nykytaiteen teosmuotojen tulkintaa. Ja tässä niin kuin hänen taiteilijatyössään, niin myös tässä väitöskirjassa häntä erityisesti kiinnostavat muodon kysymykset. Me olemme ensimmäisessä Siljan kanssa tutustuneet yhteisten ystävien luona uuden vuoden juhlissa. Olemme monenkin kertaan puhuneet nimenomaan taideteoreettisista kysymyksistä ja formalismista ja venäläisestä formalismista, joka minua kiinnostaa, mutta toki myöskin venäläisestä kirjallisuudesta, että Silja kuvataiteilijana on myöskin suuri venäläisen kirjallisuuden ystävä ja tuntee sitä hyvin ja on meille tänä iltana luvannut puhua aiheesta Tolstoi ja poikkeama. Ole hyvä, Silja. Kiitos. Siis näin. Katsotaan, miten pitkälle mun käsivoimani riittävät. Leo Tolstoin lapsuus, poikaikä, nuoruus -trilogian luvussa Minä olen aikaihminen. Tolstoi kuvaa, kuinka kertoja läpäistyään yliopiston pääsytutkinnon saa käyttöönsä hevosen ja vaunut. Hän lähtee ostoksille ja hankkii guassimaalauksen, josta välittää niin vähän, että kotiin tultuaan ei jaksa kehystää sitä tai panna esille. Guassin vähäpätöisyys hävettää nuorta miestä jo kaupassa, ja hän ostaa varmuuden vuoksi myös hopeisen kynänpitimen. Tapahtuma kuvastaa ajan venäläisen aristokratian suhdetta kuvataiteeseen. Kirjailija kuitenkin tuntee vesiohenteisen akvarellia peittävämmän guassitekniikan nimeltä. Tolstoin romaaneissa on hämmästyttävän vähän viittauksia kuvataiteeseen, ajatellen kuinka universaalinen hänen aihevalikoimansa muuten on. Muut taiteenlajit ovat edustettuina siinä määrässä kuin ne olivat edustettuina aikakauden elävässä elämässäkin. Anna Kareninassa vieraillaan Pietarin Mariinski-teatterissa kuulemassa ruotsalaisen tähtisopraanon Kristina Nilssonin laulua. Maatilalla ikävystyvä Anna Karenina tilaa laatikollisen kirjoja Ranskasta Gautierilta ja viihdyttää Vronskin poissa ollessa itseään lukemalla Ippolitteiniä. Sodassa ja rauhassa marsalkka Kutuzov esittää surunvalittelunsa ruhtinas Andrei Bolkonskille tämän isän kuoleman johdosta, minkä jälkeen hän tarttuu uudestaan Madame de Genlin romaaniin Joutsenritarit, välittämättä odottaa, että Bolkonski ehtii poistua huoneesta. Tolstoi ei väitä, että edellä mainitut taideteosten kohtaamiset edustaisivat taideelämyksiä, mutta teosten tekijöiden yksilöinti on kuvauksen tarkkarajaisuudelle eduksi. Kuvataiteen esimerkit rajoittuvat muotokuviin. Sodan ja rauhan vanhan kreivi Besuhovin kuolemaa odotetaan vastaanottohuoneessa, jota koristavat Katariina Suuren rintakuva ja tämän täyteen kokoon maalattu muotokuva. Tolstoi ei kerro, kuka ne on tehnyt tai miten ne on esimerkiksi valaistu. Voiko molemmat muotokuvat nähdä jostakin katsomiskulmasta yhtä aikaa? Ei varmaankaan voi, sillä muotokuvan edessä istuvat vuorotellen lääkäri käsivarsiinsa nojaten ja ruhtinas Vasili Kuragin seuralaisineen juttelemassa, mikä osoittaa, että he istuvat selin taideteokseen ja teoksen edessä on pöytä, joka peittää koko vartalokuvan alaosan.
Mitä maalauksessa mahtaa näkyä Katariinan taustalla? Ovatko figuurin ääriviivat terävät vai pehmeät? Tolstoi ei kerro, koska teokset ovat hänen mukaansa vain huoneen merkillisyyksiä. Harvoja tunnistettavia taideteoksia Sodassa ja rauhassa ovat ranskalaisen uusklassisistin François Girardin maalaus Napoleonin pojasta, Rooman kuninkaasta, ja Smolenskin jumalanäitinä tunnettu kuuluisa Bysantista periytyvä Hodigitria-tyyppinen ikoni. Näillä kahdella maalauksella on symbolinen rooli eräänlaisina rituaaliesineinä. Niiden kuvaukset keskittyvät maalauksia ympäröivään sosiaaliseen näytelmään. Marsalkka Kutuzov polvistuu Smolenskin jumalanäidin eteen koskettaen käsillään maata ja nousee vaivalloisesti ylös. Kun Kutuzov on suudellut ikonia, ikoni kannetaan ristisaatossa taistelukentälle. Napoleon saa puolestaan hovimiehiltään lahjoituksena maalauksen, jossa hänen pieni poikansa leikittelee pallolla. Esikuntaa kiinnostaa vain se, miten keisari ylipäätään saataisiin huomaamaan maalaus. Kun lahjamaalauksen esillepano viivästyy, Napoleon ehtii miettiä, kuinka esiintyä edukseen teoksen ääressä. Hän päättää näytellä vaatimatonta rakastavaa isää. Ranskalaiset upseerit huutavat joukolla hurraata vauvan kuvalle. Tarkkoja visuaalisia havaintoja Tolstoi sen sijaan esittää erityisesti vaatteita kuvatessaan. Vaatteet olivat 1800-luvulla arvotavaraa, jolla oli osuus elämän tärkeissä hetkissä. Anna Kareninan toinen keskushenkilö Konstantin Levin toteaa vertaillessaan elinkustannuksia maatilallaan ja Moskovassa, että ovenvartijan ja lakejan livreiden hinta vastaa kahden työmiehen koko kesän palkkaa. Siitä huolimatta ovimiehille toki hankittiin livreet, koska ymmärrettiin, että ovenvartijan ulkoasu oli sosiaalista pääomaa. Visuaalinen viesti asukkaiden asemasta. Lähtiessään alussa kuvaamilleni ostoksille nuori Tolstoi pukeutuu kiiltävään, mustasta verasta ommeltuun läikehtivään lievetakkiin, jonka kultaiset napit räätäli on kietonut paperisiin suojuksiin. Ne kai sentään poistettiin ennen käyttöä. Kun ruhtinatar Helena Kuragina naitetaan Sodassa ja rauhassa Pierre Besouhoville, kureliivi ratisee ratkaisevassa kohtauksessa, jossa ruhtinatar Anna Pavlovna esittelee Pierrelle ja Helenalle nuuskarasiaansa. Rasian kanteen on maalattu tädin miesvainajan muotokuva, jonka Pierre tunnistaa koristemaalari Vinesin työksi. Täti ojentaa nuuskarasian Pierrelle Helenan selän taitse, jotta tämä joutuisi kumartumaan sen ajan kuosinmukaisessa, avorintaisessa ja avoselkäisessä leningissään. Avulias täti esittelee näin suorasukaisesti kaunottaren vartaloa epävarmalle rikkaalle kosijalle in spe. Ja temppu onnistuu täydellisesti. Syntyy vaikutelma, että visuaaliset aistimukset avaavat yhteyden viettien maailmaan järjen tuolle puolen. Aistimukset, avokaulainen leninki ja kureliivin ratina suistavat Pierren naimaan Helenan, vaikkei hän loppujen lopuksikaan saa kosintaa suullisesti muotoiluksi. Kun ruhtinatar Maria Bolkonskaja vuorostaan naitetaan Helenan veljelle Anatol Kuragin hulttiolle, käly ja kamarineiti sovittavat Marian ylle ensin kanelinväristä, sitten tummanpunaista ja lopulta harmaata leninkejä. Kontrasteja punnitsematta aina vain vaalean sinisen vyöhikön kera. Kaikki turhaan. Värivaihtoehtojen kavalkaadi kertoo yrityksen epätoivoisuudesta. Tolstoi kuvaa toisin sanoen mestarillisesti aistihavaintoja, mutta niitä hän ei löydä oman aikansa eikä romaaniensa kuvaaman ajan kuvataiteesta. Anna Kareninan valjuimpiin henkilöhahmoihin kuuluu taidemaalari Mihailov, jonka ateljeessa Anna ja Vronski vierailevat Italiassa oleskellessaan. Ulkomailla piileskelevä epäsäätyinen pariskunta viettää niin ikävää elämää, että jopa kuvataide kelpaa ajanvietteeksi. Taiteilija Mihailov on kompleksikas käsityöläinen, joka kohdistaa vierailijoiden mielipiteisiin hysteerisiä odotuksia. Työn alla on maalaus pilatuksesta ja Jeesuksesta,
ja Mihailovin keskustelu Anna ja Vronskin kanssa pitäytyy henkilöiden kasvonpiirteiden psykologiassa. Mutta siitä huolimatta, että vieraiden ja taiteilijan välillä on juopa, joka estää visuaaliset havainnot teoksista, Tolstoi panee vieraat luonnehtimaan Mihailovia tyhjentävästi tämän ulkomuodon perusteella. Sitaatti. Keskikokoinen, tanakka, heiluvakäyntinen Mihailov teki ruskeassa hatussaan, öljypuun värisessä päällystakissaan ja aivan epämuodikkaissa kapeissa housuissaan ikävän vaikutuksen. Varsinkin kun hänen leveät kasvonsa olivat niin tavallisen näköiset ja ilmaisivat samalla kertaa arkuutta ja oman arvon säilyttämisen halua. Sitaatti päättyy. Ei ihme, että sen paremmin taiteilija Marjatta Tapiola kuin minä emme muistaneet lainkaan Anna Kareninan 10 sivun mittaista ateljeevierailun kuvausta, kun taiteilija Tuura Arne muistutti siitä. Tolstoin romaanien selvin yhtymäkohta kuvataiteeseen onkin sommittelurakenteellinen. Sekä kuvataide että kirjallisuus perustuvat elementtien vuorovaikutukselle ja kontrasteille. Tolstoin romaaneissaan silmiinpistäviä kohtia, joita kutsun poikkeamiksi. Olen kokenut saman ällistyksen useita kertoja Tolstoin romaanien äärellä. Mitä tämäkin jakso tekee tässä teoksessa? Ja toisaalta, mikä lahja tämän teoksen kokonaisuudelle, että kirjailija on uskaltanut liittää siihen näin epätavanmukaisen jakson? Kuvataiteessa silmiinpistävä kohta erottuu muusta sommittelusta tilallisesti. Esimerkiksi värioppi tuntee ilmiön nimeltä alakontrasti, joka tarkoittaa, että pieni hitunen tiettyä värisävyä toisen väristä taustaa vasten näyttää erityisen selvästi sen väriseltä kuin se on. Värisävyn ominaislaadun kirkastuminen johtuu tässä tapauksessa nimenomaan sen mitättömästä pinta-alasta ympäristöön verrattuna. Koska romaanit ovat aikataidetta, romaanien rakenteissa värikontrastien käyttäytymistä vastaa ajallinen järjestyminen. Romaanin kronologia voidaan esittää kuvallisesti aikajanana, jolloin eri sisäkertomusten pituus havainnollistuu. Kirjailija saattaa käyttää jaksojen kestoa ilmaisukeinona, kuten säveltäjä. Sisältö painottuu sen mukaan, kuinka kirjailija osastoi, pakkaa ja venyttää aineistoa teoksen sisällä. Poikkeama juonesta tai kerronnan lajityypistä toimii myös värikontrastin tai kuvalainan tavoin, kuvana kuvassa. Jokin sisäkertomuksessa alleviivaa sen pääjuonesta eroavaa luonnetta. Tolstoin poikkeamat ylittävät romaanitaiteen tavanomaiset pelisäännöt. Hän katkoo juonta kymmenien sivujen laajuisilla pohdiskeluilla tai sisäkertomuksilla. Vaikka lukija ehtii tottua niihin niiden pituuden ansiosta, romaanin kokonaisrakenteesta ne erottuvat samantapaisen yllätysmomentin voimalla kuin värikontrastit taideteoksessa. Molemmissa tapauksissa kyse on taideteoksen rakenteellisesta sommittelusta. Jokin kohta paistaa teoksesta omalakisena ja vaikuttaa siihen, kuinka katsoja ja lukija hahmottavat poikkeaman ympäristön eli teoksen kokonaisuutena. Tolstoi antaa ajatuksille ja tapahtumille juuri niin paljon tilaa kuin ne tarvitsevat. Sota ja rauha ei toimi niin kuin geometrinen tasajakoinen kalenteri, eikä varsinkaan niin kuin PowerPoint-esityksen jäsenys, jossa kutakin ranskalaista viivaa tai pallerosymbolia seuraa samanpituinen idiomi. Suurpiirteisyys jaksojen pituuden suhteen palvelee ennen kaikkea totuuden sanomista, mutta on myös omiaan tuottamaan epätavallista kokonaismuotoa. Kirjassaan Hemmahuus Tolstoi Ben Helman kertoo, kuinka Tolstoi antoi Jasna ja Poljanassa vierailevalle kuolemanäytelmäänsä muokkaavalle Arvid Järnefeltille vuonna 1910 seuraavan neuvon. Jos on tullakseen 8 näytöstä, antaa tulla, mutta jos tulee 2, antaa tulla 2. Järnefelt ei ollut aivan vakuuttunut. Romaaneja saattoi kirjoittaa ajattelematta muotoa, mutta draamat vaativat, että kokonaiskuva oli selvä ennen kuin kirjoittaminen alkoi.
Omana riemukkaana poikkeamien lajinaan mainitsen metsästyskohtaukset sekä Anna Kareninaan että Sotaan ja rauhaan sisältyy noin 25 sivun mittainen metsästysretken kuvaus, joka muodostaa suvannon romaanien dramaattisten tapahtumien ulkopuolelle. Ne ovat poikkeamia aivan konkreettisessa mielessä, koska metsästäminen katkaisee koko arkisen elämän epämääräiseksi ajaksi. Kotona ei voi metsästää eikä omaan vuoteeseen pääse päivälevolle, kun on lähdetty metsälle, mikä viittaa paljon muuhunkin kuin itse saalistamiseen. Saaliseläimiä ja ajokoirien liikkeitä seurattaessa ei voi tehdä muuta, eikä metsästysretkeä voi keskeyttää noin vain. Retken ajankäyttö on arvaamatonta ja 1800-luvun herrasmetsästyksen maailmassa kotiinpaluu edellyttää, että ratsumies hakee vaunut noutamaan metsästäjiä. Anna Karenina metsästyskohtauksessa Levin on vastikään avioitunut Kitty Sherbatskajan kanssa ja muuttanut maatilalleen. Linnustus kestää 2 päivää ja siihen osallistuvat Levinin lisäksi hänen 2 vierastaan, Anna Kareninan veli Stiva Oblonski ja keikari Vashenka Veslovski. Heti alkuun Veslovski unohtaa lompakkonsa kotiin ja sitä noutamaan lähetetään tietenkin ratsumies. Mukanaan vaunujen ajaja ja kun vaunut juuttuvat suohon Veslovskin virhearvion takia, ainoa joka osaa edes valjastaa hevosen on Levin itse, toki renkinsä avustuksella. Veslovski ja Oblonski edustavat hyvän tuulista ja huvittelun haluista kaupunkilaista herrasväkeä, jonka erätaidot eivät ole kovin kummoiset. Veslovskilla on liian hienot vaatteet, viher ja nahalta haisevan uuden patruunovion kiristämä mekko, kun Oblonski sentään tietää, että on oltava rääsyt ja ensiluokkainen ase. Jännitettä syntyy siitä, että Oblonskilla ja Veslovskilla on ensimmäisenä päivänä parempi metsästysonni kuin Levinillä, jonka voimat menevät kokemattoman Veslovskin paimentamiseen. Kaiken kukkuraksi Levin ja Veslovski käyttävät yhteistä ajokoiraa. Tilannetta värittää edellisen päivän hankaus miesten kesken. Levin on tuntenut mustasukkaisuutta Veslovskia kohtaan vaimonsa Kittin takia. Tähänkin eripuran aiheeseen poikkeusoloilla on sovittava vaikutus. Metsästäjät törmäävät paikallisiin asukkaisiin ja heidät kutsutaan kestittäviksi talonpoikaistaloon. Tällöin aatemaailma välähtää esiin, kun metsästäjät käyvät nokittelevaa keskustelua maanomistuksesta ja talonpoikien asemasta. Kolmikko yöpyy heinäladossa. Veslovski ja Oblonski hakeutuvat huvittelemaan lähistön naisväen kanssa, mikä antaa aamuvarhaisella Levinille etulyöntiaseman. Toiset jäävät nukkumaan, hänen hyvä metsästysonnensa palaa ja hän saa 19 kurppaa ja taivaan vuotta. Jakson läpäisevä onnentunne ei perustu kuitenkaan metsästyksen teknisille käänteille, vaan jatkuvalle aistihavaintojen tulvalle. Moraalinen opetus on, että vaikka parin päivän metsästysretkelle lähteminen tuntuu vapauttavalta, Levin on ikionnellinen, kun ratsumies toisena aamuna tuo kirjelapun vaimolta ja hän saa palata kotiin. Rostovien suden- ja ketumetsästys Sodan ja rauhan toisessa niiteessä tapahtuu 50 vuotta aikaisemmin, syyskuun 15. päivä, kun talvi tekee tuloaan. Metsästysseurueeseen kuuluu 130 koiraa ja 20 ratsastavaa metsästäjää. Vanhempiensa vetomuksesta Nikolai Rostov on palannut rykmentistään Otradnojen tilalle auttaakseen kotiväkeä näiden taloudellisissa vaikeuksissa. Mukaan sudenajoon hän ottaa vastahakoisesti teini-ikäiset sisaruksensa Natashan ja Petjan. Kaikki on vielä suhteellisen hyvin, onnettomuudet vasta ovella. Rostovien taloudellinen alamäki on tosin alkanut, mutta Natasha on kihloissa ruhtinas Balkonskin kanssa, eivätkä ranskalaiset ole vielä ehtineet Moskovaan. Pian kihlaus purkautuu, Moskova luovutetaan ja palaa. Petja kaatuu ja vanhan kreivi Rostovin kuoltua paljastuu, että tämän velat ovat omaisuuteen nähden 2-kertaiset.
Mutta tämänkään metsästysretken onni ei ilmene pakenevien onnenaiheiden muistoina, eikä lähestyvien vaarojen torjuntana, vaan aistimusten yltäkylläisyytenä. Rostovit törmäävät rajanaapurinsa Ilaginiin metsästämässä mailla, joihin Rostovella on ylimuistoinen nautintaoikeus. Kuten Levin kumppaneineen, myös rostovit pääsevät talonpoikaistaloon kestittäviksi. He päätyvät improvisoidulle vierailulle sedän Mihailovkaan, missä isäntäväki edustaa toista säätyä ja elämäntapaa. Sedällä on siniset housut, jotka olivat näyttäneet kartanomiljöissä hassuilta, ja sirot saappaat. Hänen ystävättärensä Anisia on lihava, mutta ei tunnu edes loukkaavalta, että Tolstoi mainitsee lihavuuden vielä Anisian käsienkin yhteydessä, vaan Anisian kaksoisleukakin tuntuu osalta vastaanoton avokätisyyttä. Ratsastajien aivot ovat saaneet koko päivän happea, ja balalaikan soitto kuulostaa sen jälkeen kauniilta. Kaikki, mikä osuu silmään tai korvaan, on rekisteröimisen arvoista. Anisia kantaa pöytään yrttiviinaa, kotitekoisia liköörejä, sieniä, kirnupiimään tehtyjä ruisjauhopiirakoita, hunajakakkuja, vahtoavaa simaolutta, omenia, tuoreita, paahdettuja ja hunajassa uitettuja pähkinöitä sekä lopuksi paistetun kanan ja kinkun. Kotiin Nikolai, Natasha ja Petja palaavat aina yhtä korvaamattoman ratsumiehen noutamissa vaunuissa. Minun urbanin naisellisesta Pentti Linkolan sanaa käyttääkseni taajamanaaraan näkökulmastani Tolstoin metsästyskohtaukset lukeutuvat poikkeamien ryhmään myös siksi, että metsästyksen käytäntöä ja hienouksia en todellisessa elämässä tunne. Jaksot ovat täynnä ladattua, sointuvaa, salaperäistä sanastoa. Kurppasuo on varmaankin suo, jolla pesii Suomesta kadonneita heinäkurppia. Osaan kuvitella, miltä taivaanvuohien lentoon lähdön mauskahtelu tai ajokoirille ujellettu kehotushuutu uljulju kuulostavat, tai miten aistimuslajit sekoittuvat toisiinsa, kun hyypät lentelevät vaappuvasti itkeä viipot piipottaen suon yllä. Taivaanvuohien pystösulkien hankrauksesta syntyy ääniä, joiden voi luulla tulevan niiden nokasta. Mutta kun Tolstoi kirjoittaa, että Nikolai Rostov astuu donetsilaisen rautionsa selkään ja hänen isänsä kreivi Ilja Rostovin ratsu on puolestaan rautias valakka, se ei herätä minussa omakohtaiselle kokemukselle pohjautuvaa visuaalista mielikuvaa. Sen sijaan hevosten ja ajokoirien laskan, krakin ja milkan erityislaadun ja yksilöllisyyden koen suorastaan kutittavana tunteena kurkussani. Niiden taidot ja vietit ovat niin tärkeitä, että niiden liikkeiden kuvaaminen ei riitä, vaan on kerrottava, mitä ne ajattelevat. Jopa Tolstoi joutuu eräissä kohdissa antamaan Levinin laskakoiralle kertojan roolin, kun ymmärtämätön isäntä pakottaa sen siirtymään pois vainulle otollisesta paikasta. Kun tietoni metsästyksestä perustuvat yksinomaan Tolstoin kuvauksiin, metsästysjaksoista muodostuu minulle eheä, hermeettinen kuva ihanteellisina, aistimusten hallitsemina sulkeisina. Sodassa ja rauhassa on toisaalta kohtia, joissa kirjailija näyttää yhtäkkiä ottavan filosofin tai opettajan tehtävän ja roolin. Ne ovat metsästysjaksojen vastakohta, sillä aistihavainnoilla ei ole niissä sijaa. Teatteritermiä käyttäen Tolstoi astuu ramppiin. Hän asettuu kuljettamansa juonen yläpuolelle ja alkaa pohtia yleisellä tasolla, miten tällaisissa tapauksissa, vaikkapa sodissa, tapaa käydä. Tolstoi ei vain pohdi asiaa itsekseen, vaan käy vuoropuhelua aiemman historiankirjoituksen kanssa ja vertailee Napoleonin historioitsijan Thierryn tulkintoja venäläisten historioitsijoiden tulkintoihin. Sodan ja rauhan filosofisten poikkeamien joukko muodostaa itsessään inspiroivan juonteen romaanin kertomuksen rinnalla ja sisällä. Minä voin kätevästi seurata tätä juonetta vanhempieni Sodan ja rauhan vuoden 50 laitoksesta, koska insinööri-isäni on viivannut marginaaliin yksinomaan Tolstoin filosofiset pohdinnat. Tolstoi kritisoi eri tulkintoja siitä, miten Napoleon oli ylipäätään päätynyt Moskovan edustalle.
Olivatko venäläiset onnistuneet houkuttelemaan hänet tälle sotaretkelle vasten hänen tahtoaan, niin kuin Tolstoin mukaan kirjoittivat hieman eri tarkoituksessa sekä ranskalaiset että venäläiset historioitsijat? Venäläisten mielestä osoitti venäläisen päällystön taitavuutta, että Napoleon oli saatu näin pitkälle. Molempien tulkinta oli Tolstoin mielestä vajavainen, koska se otti huomioon vain takautuvat syyt, eli sen, että tapahtumat ovat seurausta aiemmista tapahtumista, eivätkö huomioineet jatkuvaa vuorovaikutusta. Seuraava lainaus liittyy tilanteeseen, jossa ranskalaiset vähän ennen Borodinon taistelua ovat jo etenemässä Smolenskista kohti Moskovaa. Sitaatti. Hyvä pelaaja, joka on joutunut tappiolle shakkipelissä, uskoo varmaan, että hänen tappionsa johtuu hänen omasta virheestään ja koettaa etsiä tuota virhettä pelin alusta, mutta unohtaa, että koko pelin kestäessä on pitkin matkaa tapahtunut samanlaisia virheitä ja ettei hänen ainoakaan siirtonsa ole ollut täysin moitteeton. Se virhe, johon hän kiinnittää huomionsa, näkyy hänelle vain sen vuoksi, että vastapelaaja on käyttänyt sitä hyväkseen. Sitaatti päättyy. Sodassa ja rauhassa Tolstoi rinnastaa dokumentaarisuutta ja fiktiota 100 vuotta ennen postmodernismia ja dokufiktion lajityyppiä. Kun hänen mielensä rakentuu historian filosofinen ajatuskulku, hän sijoittaa huomionsa samantien keskelle romaania laventaakseen teoriansa vihdoin romaanin loppuyhteenvedoksi. Pitkin matkaa Tolstoi on jo esittänyt mainitsemani shakkivertauksen tapaisia huomautuksia, vihjeiksi siitä, miten hän hahmottaa Napoleonin Venäjä-retken syyt. Hän ei tyydy paneutumaan vain tämän nimenomaisen sotaretken syihin, vaan pureutuu historiankirjoituksen yleisiin virheisiin. Juuri ennen Borodinon taistelua Tolstoi luovuttaa aatteellisen puheenvuoron romaanihenkilöille, ylipäällikkö Kutuzoville ja ruhtinas Andrei Bolkonskille, jo mainitussa tapaamisessa ruhtinas Andrein kanssa, joka keskeyttää marsalkan Madame de Genlin romaanin luennan. Kutuzov kiteyttää sodankäyntinsä strategian, sitaatti, mutta saat uskoa, Veikkonen, ettei ole mitään voimallisempaa kuin nuo kaksi soturia, kärsivällisyys ja aika. Ne tekevät kaiken. Palattuaan rykmenttiinsä ruhtinas Andrei muistelee Kutuzovin periaatteita hyväksyvästi. Sitaatti. Hän käsittää, että on olemassa jotakin paljon väkevämpää ja merkitsevämpää kuin hänen tahtonsa, tapausten välttämätön kulku. Ja hän osaa nähdä ne, osaa ymmärtää niiden merkityksen oivaltaen pidättyä vaikuttamasta noihin tapauksiin, kieltäytyä noudattamasta omaa tahtoansa, joka suuntautuu toisiin tarkoitusperiin. Sitaatti päättyy. Seuraa Borodinon taistelu, jossa tapausten välttämätön kulku toteutuu. Vastaako tämä Kutuzovin tahtoa on mutkikas kysymys. Taistelun päätyttyä Tolstoi palauttaa puheenvuoron itselleen ja alkaa puhua historian laista ilman välittäjää, kirjailijan henkilökohtaisena aatteellisena julistuksena. Tolstoi esittää historian filosofiastaan 2 sivun pituisen tiivistelmän, jossa hän vertaa historian kirjoitusta integraalilaskentaan. Pari sivua myöhemmin hän vilauttaa teesiään, sitaatti. Historian lakien oppimista varten meidän täytyy kerrassaan vaihtaa huomion kohdetta, jättää hallitsijat, ministerit ja kenraalit rauhaan ja oppia tuntemaan ne yhdenlaatuiset, äärettömän pienet virikeainekset, jotka ohjaavat suuria joukkoja. Kukaan ei voi sanoa, miten syvälliseen historian lakien käsittämiseen ihmisen on suotu siten päästä, mutta selvää on, että ainoastaan siten on mahdollista päästä käsittämään historian lakeja, ja ettei ihmisjärki ole tällä tiellä uhrannut vielä edes miljoonasosaa niistä ponnistuksista, joita historioitsijat ovat uhranneet, kuvatessaan kaikenlaisia hallitsijoita, sotapäälliköitä ja ministereitä, ja esittäessään heidän tekoihinsa ja toimiinsa kohdistuvia omia käsityksiänsä. Sitaatti päättyy. Sodassa ja rauhassa toistuvia tapahtumien varsinaisen merkityksen selityksiä ja tähdennyksiä voisi rinnastaa tämän päivän banaaleihin tietolaatikoihin, jotka täydentävät päivälehtien artikkeleita.
Tietolaatikot lähtevät siitä, että lukija ei tiedä mistään mitään ja hänellä on kiire, joten hän kenties lukaisee vain tietolaatikon. Tai laatikoissa saatetaan höystää juttua kertomalla kirjoittajalle ja valokuvaajalle jutun teossa sattuneista kommelluksista ja siten rauhoittavasti viestiä, että kirjoittaja ja valokuvaaja ovat aivan samanlaisia ihmisiä kuin lukija, että lukija olisi itse asiassa voinut laatia jutun omin päin, mikä joissakin tapauksissa pitää paikkansa. Tämänkaltaiseen veljeilyyn Tolstoi ei alennu. Hänen sivuhuomautuksensa ovat modernien tietolaatikoiden vastakohta sikäli, että hän ei kevennä latistaen, vaan kiteyttää laventaen. Tolstoi ei teeskentele tasavertaisuutta lukien kanssa, vaan julistus jysähtää katederista. Hän ottaa vastuulleen tietojansa kokoamisen julkiseksi kokonaiselämykseksi, jota hän esittelee limittämällä kommenttejaan kertomuksen sisään. Poikkeamia kirjoittaessaan Tolstoi kertoo lukijoille ideoistaan anteliaasti juurta jaksaen. Usein hän jäsentelee filosofia-ajatuksia numeroiduin kohdin. Toisinaan poikkeamat eivät ole filosofisia pohdintoja, vaan tosiasioiden referointia. Joskus nuo numerojärjestyksessä etenevät jäsennykset koettelevat hermoja, kuten vaikkapa sodan ja rauhan nelisivuinen analyysi Venäjän keisaria ympäröivästä ihmisgalleriasta. Numeroin jäsennetty luokittelu esitellään ruhtinas Andrei Bolkonskin havaintoina tämän saapuessa keisari Aleksanterin armeijaan Rissan leiriin, mutta kuvaus on niin tiukan taksonominen, että sitä on vaikea uskoa tuoreen tulokkaan vaikutelmiksi. Itse asiassa poikkeama esittää kaavion Venäjän sotakoneiston johdon sosiaalisista suhteista ja tuntuu kuuluvan johonkin aivan toiseen lajityyppiin kuin romaaniin. Filosofisissa poikkeamissaan Tolstoi antautuu kursailematta muusta kerronnasta erottuvaan tyylilajiin, lukijan ällistystä uhmaten. Hän hyppää kaunokirjallisuuden kontekstista suoraan kommunikaatioon. Tietyssä mielessä kirjailija tällöin tulee lähemmäksi lukijaa kuin koskaan muutoin, koska ideologisista kysymyksistä kirjoittaessaan hän osoittaa lukijalle aatteellisen keskusteluyhteyden vaatimaa luottamusta. Mutta siitä huolimatta tämä toistuva rajojen ylittely onnistuu sekoittamaan lukijan pasmat. Aivan kuten käsitteellisen nykytaiteen katsojaa saattavat ärsyttää taiteilijan kannanotot ilmastonmuutoksesta tai neuropsykologiasta. Kaikesta huolimatta väitän, että lukijan ja katsojan ällistys kesken taideteosta tarjotun valistuksen edessä on osa sekä Tolstoin romaanien että nykytaiteen viehätystä. Julistukseen kätkeytyy didaktisen pelin ilo, joka yhdistää Tolstoita ja nykyaikaista käsitetaiteilijaa. Sodan ja rauhan epilogi on anomalia. Se koostuu 250 sivun jaksosta, joilla tuntuu olevan hyvin vähän yhtymäkohtia keskenään. Epilogi on teosrakenteen osana lähtökohtaisestikin poikkeama. Sitä kutsutaan toisinaan jälkinäytökseksi, mikä viittaa näyttämötaiteeseen. Tolstoin epilogin ensimmäinen osa näytellään toisella todellisuustasolla kuin edeltävä romaanin kertomus. Hieman samaan tapaan kuin barokkiopperoihin kuuluneet väli- ja loppunäytökset, niin kuin kuvaelma tai kamarinäytelmä. Vuoden 1889 laitoksessa ruotsintaja Valborg Hedberg on jättänyt käännöksestä pois 2/3 epilogista. Aleksanteri ensimmäisen ja Napoleonin myöhempien vaiheiden kuvauksen ensimmäisen osan alussa ja toisen historiafilosofisen osan kokonaan. Tapahtumat sijoittuvat vuoteen 1820, toisin sanoen Napoleonin Venäjä-retkestään kulunut 8 vuotta. Natasha Rostova on nainut Pierre Besuhovin ja Maria Bolkonska ja Nikolai Rostovin. Ja perikatoon olisikin päädytty, jos ei niin olisi käynyt. Tolstoi kuittaa kummassakin tapauksessa lakonisesti parilla lauseella, että on solmittu kaksi läpi romaanin ulottuvin hirvittävin ponnistuksiin tavoiteltua avioliittoa. Köyhtyvien Rostovien sisaruksille on vihdoin viimein saatu puolisoiksi rikkaat perijät. Epilogia edeltäneen realismin viimeisenä muistumana nähdään väistöliikkeet, joita ruhtinatar Maria ja Nikolai ennen avioliittoaan tekevät arvuutellen toistensa motiiveja. Onkohan Nikolai varmasti kyllin jalo? Ruhtinatar Maria arvaa oikein.
Nikolai Rostov ryhdistäytyy isänsä kuoltua, onnistuu hoitamaan tämän velat ja muuttuu asialleen palavasti vihkiytyneeksi vaimonsa perintötilan Lysie Gorin isännäksi. Hänen muutoksensa tuntuu uskomattomalta, kun muistaa, että palatessaan 8 vuotta aiemmin Pavlogradin husaarirykmentistä pelastamaan vanhempiensa taloutta, jota hän oli peliveloillaan itse ollut tärvelemässä, Nikolaista ei ollut juuri muuhun kuin huutamaan alaisille. Mutta niin vain hänestä sukeutuu Tolstoin ihannemies. Epilogissa pariskunnat ovat saavuttaneet perheonnen ja aineellisen turvallisuuden, mutta rivien välistä voi lukea, että idylli maaseudulla merkitsee unelmien täyttymyksen ohella tahallista, valheellista ja kiduttavaa rajoittuneisuutta. Vaimot rajoittavat parhaansa mukaan miestensä henkisiä pyrintöjä. Natasha Rostova, jota tämän isä kutsui 10 vuotta aiemmin lempinimellä Tulipoukku, on epilogin aikaan 24-vuotias lihava matrona. Hänellä on 4 lasta ja hän myöntää miehelleen Pierrelle 4 viikkoa vapaa-aikaa Pietarissa, kunhan tämä tuo kotiin vaaditut lahjat. Joskus lahjat ovat unohtuneet ja on tullut sanomista. Kun Tolstoi kirjoittaa, että Pierre Bezukhov on löytänyt elämänmuodon, jonka tämä arvelee jatkuvan elämänsä loppuun saakka, herää epäilys, onko tämä idylli vai irvikuva. Ovatko päähenkilöt saavuttaneet sisäisen rauhan vai ovatko he lopullisesti satimessa? Epilogin toisessa osassa kamarinäytelmä loppuu kuin seinään. Työhuoneen ovi paukahtaa kiinni. Päähenkilöt katoavat lopullisesti kaikki nielevään muodottomaan arkeensa, ja Tolstoi palaa historian filosofiseen teoriaansa 44 sivun yhteenvedossa. Tolstoin teoria pohjautuu todennäköisesti joukolle lähteitä, joita en tunne, mutta velvollisuuteni lukijana on tulkita sitä, mitä romaanissa lukee. Tolstoi kirjoittaa vallan ja tahdonvapauden käsitteistä sekä siitä, miten valta voidaan selittää, jos jumalallisen vallan käsite hylätään. Jos hyväksymme välttämättömyyden lain, meidän on hyväksyttävä, ettemme toimi vapaasti. Näinhän Tolstoi oli todennut joku Tuusovin suulla. Rakenteellisesti epilogin toinen osa sisältää 3-tasoisia jaksoja. Abstrakteja ideoita, niitä havainnollistavia allegorioita ja kirjoitusajan tieteiden kritiikkiä, jopa ohjeita eri tieteenalojen edustajille. Vertaukset karjalaumoihin, mehiläisiin ja siihen, mikä liikuttaa junan veturia, kohdistuvat ihmisten näille ilmiöille antamiin tulkintoihin. Vallan rakenteellista jakautumista yhteisiin päämääriin pyrkivissä ihmisjoukoissa Tolstoi kuvaa kartiovertauksella. Opettavaisten vertaustensa keinoin hän käy metatason vuoropuhelua toisten ihmisten kanssa. Tolstoi ei pidä luonnontieteistä, koska ne käsittelevät hänen mielestään kansojen kohtaloita yhdestä erikoistuneesta näkökulmasta. Eikä hän pidä myöskään kulttuurihistorian näkökulmasta, koska henkinen toiminta ei hänestä sekään selitä kansojen liikkeitä. 1800-luvun tieteiden kritiikin kanssa samalle todellisuustasolle sijoittuu myös Tolstoin filosofisten ideoiden soveltaminen tiettyihin historiallisiin tapahtumiin. Napoleonin Venäjän retken tulkinta välttämättömyyden lain valossa on ainoa yhtymäkohta epilogin ensimmäisen osan kanssa. Esimerkiksi Rostovien perhe-elämän ja taloudenpidon käytännön ilmentymiin Tolstoi varoo huolellisesti soveltamasta filosofisia näkemyksiään, tai se ei tulisi hänelle edes mieleen. Kontrasti ei voisi olla suurempi. Lukijana haukon henkeäni, kun kirjailija voi ylipäätään konstruoida 2 tekstiä näin täysin erillisistä aineksista. Sodan ja rauhan filosofisen aineksen ja kertomuksen livittäminen ja romaanin epilogi ovat sommittelurakenteellinen mestarisuoritus. Ne todistavat, että Tolstoin vieroksumat modernit luonnontieteet ovat inspiroineet häntä, niin kuin ne inspiroivat hänen aikansa kuvataiteilijoita. Kun luonnontieteilijät olivat löytäneet uutta tietoa siitä, kuinka aistimukset syntyvät aivoissa ja kuinka niitä saatettiin tallentaa teknisesti, seuraavan luonnollisen askeleensa taide otti kehittämällä kertovasta aiheesta riippumattomia aistimuksia. Kiitos.
Kiitos Silja. Edetään niin kuin aina aikaisemminkin, että kuunnellaan seuraava esitys ja yleisökysymykset sitten sen jälkeen. Ja tämän illan toisena vieraanamme on Sirpa Kähkönen, joka on ollut jo aikaisemminkin puhumassa tässä sarjassa. Hän oli puhetta Dostojevskista ja mukana myöskin sen sarjan pohjalta tehdyssä Dostojevski-kirjassa. Sirpa Kähkönen on tämän hetken suomalaisessa kirjallisuudessa yksi keskeisiä näkyvimpiä hahmoja. Hänellä on tämä hänen Kuopio-sarjansa, joka käsittää 6 romaania. Hän on aloittanut lasten ja nuorten kirjallisuudella kaunokirjallisuuden. Lisäksi hän on kirjoittanut myöskin teoksen Vihan ja rakkauden liekit, joka on tietokirja ja liittyy oman isoisän vaikeisiin vaiheisiin kansalaissodan jälkeisissä kuohuissa vankileirillä. Venäjä-teema on varmasti taustalla läsnä enemmän tai vähemmän kaikissakin teoksissa, erityisesti Graniittimies-teoksessa, joka ilmestyi muutama vuosi sitten, joka sijoittuu Pietariin tai oikeastaan silloiseen Leningradiin. Tänään Sirpa on luvannut puhua meille ajasta ja otsikot sopivat yhteen Silja Rantasen kanssa. Ottanut tämä otsikko ja hänen otsikkonsa nyt kuulemme Tolstoi ja yksityiskohta aiheisen esityksen. Kiitos. Ole hyvä Sirpa. Hyvää iltaa, arvoisat kuulijat. Onnistuin välttämään sanat hyvät naiset ja herrat. Kuulemma nykyään täytyisi sanoa hyvät miehet ja naiset, tai naiset ja miehet, tai tyttäreni, joka on 20-vuotias valtiotieteilijä, niin paheksuu kaikkia sukupuoleen viittaavia asioita. Mutta siis arvoisat kuulijat, hienoa olla täällä tänään teille puhumassa. Tämä luento sai alkunsa siitä, että Martti Anhava soitti ja kysyi, haluaisinko puhua Tolstoista, ja jos haluaisin, niin mistä. Se tuntui ensin sellaiselta rannattomalta aiheelta, niin kuin tämä nerokas kirjailija tietenkin tällaisia rannattomia aiheita hän tarjoaa. Ja sitten yhtäkkiä mä näin sen mielessäni hyvin selkeänä sen asian, joka Tolstoissa on minua jatkuvasti jaksanut kiehtoa. Se, kuinka tämä rikas aatelismies, jonka ei olisi tarvinnut välittää hillon keitosta eikä pikkulasten imettämisestä, niin saattoi kirjoittaa niin sensuaalisesti siitä, kuinka pikkulapsen pulleassa ranteessa on sellaisia vekkejä, niin kuin silkkinauha kiristäisi sitä pullea rannetta. Ja mä ajattelin, että siitä minä haluan puhua, siitä silkkinauhasta tai siitä lapsen kädestä tai tästä aatelismiehestä, joka on tällainen myöskin sensuaalisti. No sitten mulle tuli tällainen teoreettisen lähestymistavan pakko, koska ajattelin, että tämä on korkeatasoinen luentosarja ja ajattelin, että mun täytyy varmaankin lukea Aristoteleista taas kerran, koska siitä saa jonkunlaisen puujalan tähän teoreettisuuteen, jota en kauheasti harrastele. No sitten tietenkin, koska Aristoteleen runousopistahan saa aina tosiaankin jonkunlaisen lähestymiskulman, niin otin sitten esille Aristoteleen teorian siitä runousopin kohdasta, jossa puhutaan asioiden kuvaamisesta. Ja hänhän sanoo näin, runoilija on kuvaaja, kuten maalari tai kuka tahansa kuvantekijä. Ja se, mitä hän kuvaa, on aina jokin seuraavista 3 asiasta. Siis 3 pointtia, niin kuin nykyään sanotaan. Miten asiat ovat tai ovat olleet, asiat niin kuin niiden sanotaan ja kuten niiden uskotaan olevan. Ja viimeisenä asiat niin kuin niiden pitää olla. No, nämä tietysti sopii aika hyvin Tolstoihin, joka on, tämähän on siis sekä käsittelee tätä asioiden ontologiaa ja myös sitten tätä moraalipuolta. Tolstoillahan on hyvin paljon tätä asiat niin kuin niiden pitää olla. Mutta sitten mä rupesin miettimään näitä jaotteluja ja onko siis Anna Kareninan aloitus tätä asiat niin kuin niiden sanotaan ja kuten niiden uskotaan olevan vai onko se asiat niin kuin niiden pitää olla. Jotain tällaista siinä on, koska siinähän sanotaan, kuten kaikki tiedämme, että kaikki
Onnelliset perheet muistuttavat toisiaan, jokainen onneton perhe on onneton omalla tavallaan. Minusta se on jotenkin hirveän typerä aloitus ja olisin todella toivonut, että se olisi kokonaan vedetty yli. Varmasti jos Martti Anhava olisi ollut kustannustoimittajana, niin olisi lähtenyt ensimmäisenä. Ja sen vuoksi, kun tiedän, että Martti on tällainen ankara henkilö, niin hän esiintyykin Graniittimies-romaanissa eräänä miehenä, joka tulee ulos kelloliikkeestä ja katsoo sitä vastaantulijaa julmasti. No niin, nyt mä harhauduin jo näistä mun jaotteluistani. Eli joka tapauksessa Tolstoilla on siis hyvin voimakkaasti tällainen moraalinen näkökulma, kyllä asioihin hän palaa jotenkin, tuntuu välillä vähän pakotetusti siihen, että hänen täytyy kertoa paitsi siitä, miten asiat ovat tai ovat olleet, joka hänellä on ehkä se kaikkein hurmaavin, se juuri se, miltä jotenkin ikuisella tavalla, miltä pikkuvauvat näyttävät, tai miten nainen valmistautuu synnytykseen, tai miten isä ei ensin osaa rakastaa lastaan, kun se lapsi on syntynyt ja hän on pelännyt niin paljon vaimonsa hengen puolesta ja ollut kaikkien valtavien tunteiden vietävänä. Tässähän on Tolstoilla myös tämä, esimerkiksi Anna Kareninassa, niin tämä tunteva mies, jotenkin hyvin mielenkiintoinen hahmo, vaikka hän onkin aika ihannoitu, niin kuitenkin tämä tällainen syvä, rakastava ja pelkäävä mies, niin se on mun mielestä hieno ihmiskuvauksen esimerkki. No, tosiaankin en tässä teoreettisessa lähtökohdassa nyt päässyt tämän pidemmälle, en kovin pitkälle, ja sitten päätin antautua intohimolle, niin kuin Tolstoikin teki jatkuvasti sekä yksityiselämässään että sitten myöskin kirjallisuudessaan kerran toisensa perään, tahtoi olla moraalinen ja lankesi, niinhän meille usein tapahtuu. Antauduin lumolle, niin kuin Tolstoi Anna Kareninalle, ja nyt näytän teille kauhistuttavan esineen. Tämä on mun intohimoni kohde. Mä oon säilyttänyt tämän hirveäksi luetun Anna Kareninan romaanin, josta kyllä jokainen bibliofiili kauhistuisi hirvittävällä tavalla. Tässä on sitä paitsi ihan giganttisen ruma kansi, koska siinä on tällainen, mä oon kätkenyt tämän irtirevenneen kannen tuonne väliin. Tässä on tämä elokuvakuva. Ehkä tämä nyt on muutenkaan typografisestikaan kovin hieno, mutta ihanaa, että tämä kirja on olemassa myöskin pokkarina. Nuorena mulla oli se varaa ostaa. Ja tämä oli mun kirjailijan korkeakouluni. Siis minun sukupolvenihan vielä ei ole oikeastaan kovin kummaisia kirjailijaopintoja voinut suorittaa. Nykyään on jo kaikenlaisia luovan kirjoittamisen opetusohjelmia ja nyt on tulossa myöskin ihan korkeakoulututkinto kirjailijalle, mutta meillä 80-lukulaisilla, niin kuin Chekhovkin itseään sanoi, että me 80-lukulaiset olemme semmoista joutavanpäiväistä porukkaa, niin meillä 80-lukulaisilla, niin meillä ei oikein ole ollut mitään koulutusta, mutta oli Tolstoi ja muita, kuka kenellekin on ollut tärkeä. Minulle se oli tämä teos, jonka olen todellakin lukenut ja merkinnyt ja paloitellut moneen kertaan, vähän samaan tavalla kuin Silja Rantanen tuossa kuvasi, että juuri niin kuin hän sanoi, niin itsellenikin romaani on, eikä tämä ole mikään omaperäinen ajatus, niinhän se vaan on, että romaani on ajan taidetta. Siinä jatkuvasti supistetaan, laajennetaan, tutkitaan sitä, minkä verran ikuisuutta saadaan mahtumaan mihinkin ajanjaksoon. Ja itse olen sen havainnut, että mitä lyhyempi se romaanin päällä oleva ikään kuin se siinä romaanissa päälläpäin tapahtuva aika on, eli esimerkiksi yhden päivän romaani, niin siihen mahtuu, mitä lyhyempi se aika on, sitä enemmän siihen mahtuu ikuisuutta, koska se romaanin koneisto tarvitsee silloin minimaalisen vähän pyörittämistä. Joka tapauksessa tätä teosta olen lukenut paitsi nuorena kirjailijana, niin sitten myöhemminkin äitinä esimerkiksi tämän luin kokonaan lastani imettäessä, niin lapsi oli erittäin kova imemään rintaa ja luin tätä sitten samalla, koska en olisi jaksanut millään olla niin pitkiä aikoja aloillaan, olen aika sillä tavalla levoton ihminen, niin sitten mä luin Anna Kareninan läpi siinä samassa. Silloin kun olin nuori kirjailija, niin tutkin tätä esimerkiksi tanssiaiskohtausta tässä. Laskin ne sivut, kuinka monta sivua meni tanssiaiskohtaukseen ja ihmettelin sitä, että miten hän osaa kuvata sen niin, että se ikään kuin kaikki, mitä siinä tanssiaissalissa tapahtuu, niin on läsnä.
ikään kuin semmoisena aistimellisena kokemuksena. Miten se tehdään? Hyvin sellainen karkeapiirteinen yritys oli mun esikoisteoksessani, mutta luenpas tästä nyt vähän kuitenkin teille tästä Anna Kareninasta. Ihan kadehdittavan hienosti alkaa heti. Se meni ikään kuin voimalla heti tähän sisään. Tanssiaiset olivat juuri alkaneet, kun Kitti äitinsä kanssa astui suureen kukkien sekä puuteroitujen punatakkisten lakeijain koristamaan kirkkaasti valaistuun portaikkoon. Saleista kantautui keskeytymätön liikunnan kohina, yhtä tasainen kuin mehiläispesän surina, ja sillä aikaa, kun äiti ja tytär porrastasanteella palmujen välissä peilin edessä kohensivat kampauksiaan ja pukujaan, kajahtivat salista ensimmäistä valssia aloittavan orkesterin viulujen varovan selkeät äänet. Siinähän se on. Tšehov olisi sanonut tuosta yhtä ja toista, mutta jotenkin mua hurmaa tämä, ehkä se on se itäinen puoli minussa, se savolainen, joka rakastaa tuota monisanaisuutta. Tšehovillehan Kuutamo oli siinä, että lasin palasessa välkähtää se kuun valo. Ei siihen tarvita sen enempää. No Tolstoille on vähän enemmän Kuutamossa kysymys, vähän enemmästä. No, tuossa näkyy jo se, minkä mä opin sitten Tolstoilta hyvin selvästi, tämä näkökulmatekniikka, se, että hän uskaliaasti ja rohkeasti menee myös nuoren tytön henkilöhahmon sinne punaisen tyllipuvun sisään. Puku ei ahdistanut mistään, pitsiliehuke pysyi kohollaan, nauharuusukkeet olivat sileät ja paikoillaan. Siinä se aatelismies on sen puvun sisällä ja tietää, miltä se tuntuu. Ainakin osaa kuvitella, miltä se tuntuu ja miltä tuntuu, kun on ikään kuin, niin kuin hän kuvailee, Kitti on kuin olisi syntynyt tuossa tyllissä noissa pitseissä, hiukset korkealle kammattuina, ruusuja pari lehteä päälaillaan. Eli hän antautuu jotenkin sille naisen kokemukselle, eikä ollenkaan paheksu tässä sitä, että tyttö nauttii kauneudesta ja siitä kauniista puvusta. Hän ihan vain tyytyväisesti, tai niin minä sen tulkitsen, kuvaa, niin kuin Aristoteles sanoisi, miten asiat ovat tai ovat olleet, ei niin kuin niiden pitäisi olla. Myöhemmin hänellä on näitä tällaisia rinnan paljastuspaheksuntoja, mutta ei tässä kohdassa. No sitten toinen yksityiskohta, joka minulle on valtavasti merkinnyt Tolstoin kirjallisuudessa, on Ruhtinatarten hiillonkeitto. Se on tässä samassa. Mä en ollenkaan uskaltanut edes mennä Sotaan ja rauhaan, koska Pierre Bezukhov on minusta jotakin aivan ihmeellistä. Se lihava rillipää, joka siellä palavassa Moskovassa harhailee, niin se on jotain niin kertakaikkiaan sanomattoman hienoa, että en rohjennut sitä ruveta tässä nyt edes penkomaan, vaan tätä rakasta vanhaa risaa kirjaa luin. Ja tosiaan Ruhtinattarten hillonkeitto, se hetki, jolloin siellä Levinin kotitalossa, siellä kartanossa, nämä naiset, jotka ovat tulleet Moskovasta, panevat kaiken hyrskyn myrskyn istumalla siellä kuistilla ja vaatimalla taloudenhoitaja Agafja Mihailovnaa keittämään hilloa uudella tavalla, ilman vettä. Ja se hieno vireinen kuvaus, miten näiden naisten suhteet asettuvat keskenään, koska Kitti taitavasti sitten myös lauhduttaa tämän taloudenhoitajan, joka on erittäin vihainen siitä, että hän joutuu keittämään uudella tavalla hilloa. Mutta Kitti lauhduttaa tämän hillonkeittovihailijan ja saa hänet rakastamaan itseään sillä, että kertoo, että hänen tekemänsä suolasäilykkeet sen sijaan ovat aivan loistavia. Mutta näin tämä menee, tämä kohtauksen alku. Talon naiset olivat kokoontuneet kuistille. Yleensäkin he istuivat siellä mielellään aina päivällisen jälkeen, mutta nyt he olivat tuoneet sinne työnsäkin. Paitsi lastenmekkojen ompelua ja kapalovöiden kudontaa, joka nykyään oli kaikkien askareina, heillä oli tänään myös hillonkeitto valvottavanaan, koska hillon valmistus tapahtui nyt Agafja Mihailovnalle tuntemattomalle ja uudella tavalla vettä lisäämättä. Ja sitten kerrotaan, miten siellä on tavattoman kuuma, koska hiilipannu on kuuma ja niillä naisilla on hyvin, hyvin helteinen olo ja sitten kuoritaan sitä vaahtoavaa hilloa. No siitä
seuraakin sitten tämä ensimmäinen ikään kuin varsinainen kirjailijan urani aloittanut teos, eli Mustat morsiamet, johon tuo Ruhtinatarten hillon keitto siirtyi kohtaukseen, jossa ihan tavalliset naiset, ei ollenkaan ruhtinattaret, keittävät hilloa. He hillosivat ja keittivät mehuja. Hilda, anoppi ja hän. Satoi ja ikkunat hengittivät sisään märän hiekan lemua. Ilma oli täynnä puitten lehotonta kahua ja veden räiskettä mukulakivillä. Ja huoneessa oli niin kuuma, niin kuuma. Marjojen musta hiki tihkui pulloihin, joita Hilda nosteli patakintain uunista. Kuuma sokeriliemi pirskahteli käsille ja poltti ihon laikuille. Hiukset valuivat pitkin päätä huivin alla ja hiki kasteli mekkojen selkämykset tummiksi. Siinä on jo semmoista pyrkimystä etsiä sitä samaa, mikä tässä tietenkin on. Se on Tolstoin kynä on niin kevyt ja niin osuva näissä tunnelmien kuvauksissa. Ja hänellä on jo aika laaja se galleria jatkuvasti näissä kohtauksissa. Mä olen itse mennyt hyvin sillä tavalla hitaasti tähän samantapaiseen kerrontatyyliin. Ja mulla yleensä on havaintohenkilöitä ja keskeishenkilöitä vähemmän kuin hänellä. Mutta sama erittäin selkeä ikään kuin oppi otettu tästä kohtauksesta, tästä yksityiskohdasta, siitä millä tavalla elokuisena päivänä tehdään kuumassa keittiössä hilloa. Kolmas yksityiskohta. Tämä on aika laaja ja tämä meneekin sitten jo tavallaan kirjailijan elämän puolelle ja kirjailijan elämääkin laajemmaksi asiaksi. Kun luin tätä Anna Kareninaa ensimmäisen kerran, toisen kerran, kolmannen kerran, silloinkin vielä kun 1999 imetin tytärtäni ja luin tätä kirjaa, niin en tiennyt yhtä ihan olennaista asiaa. Se on paikka. Se on Krasnojeselo, lounaaseen Pietarista, Leningradista, Petrogradista. Se on paikka, jossa ruhtinailla ja myöskin keisariperheillä oli kesäpalatseja. Ja se oli myöskin armeijan harjoituspaikka. No, ensin kiinnitin huomiota siihen semmoisen yksityiskohdan kohdalla, että Tolstoi kuvaa ohimennen kahden miehen suhdetta siinä kohdassa, jossa hän kuvaa Krasnojeseloon tätä harjoitusleiripaikkaa. Vronski on siellä paikassa, asuu inkeriläistuvassa ja menee sinne upseerien ruokailupaikkaan. Ja mä luen siitä ihan lyhyesti, koska tämän mä ymmärsin sitten aika myöhään, miten hän menee syömään kyljystään Rykmentin yhteiseen ruokasaliin. Hänen ei tarvinnut hillitä ruokahaluaan, sillä hänen painonsa ei ylittänyt sallittua 4,5 puudan painoa, mutta lihoakkaan hän ei saanut, siksi hän vältteli jauhoruokia ja makeata. Nyt hän odottaa sitä kyljystä ja sitten viereisestä biljardihuoneesta kuului pallojen kalahduksia, puhetta ja naurua. Ulko-ovesta tuli sisään kaksi upseeria, joista toinen oli hento ja kapeakasvoinen, juuri paasikoulusta Rykmenttiin tullut, toinen taas vanha ja turpea mies, jolla oli pienet punaiset silmät ja rannerengas kädessä. Ja mä en ollut tätä nuorempana ollenkaan käsittänyt, ja sitten yhtäkkiä, kun mä luin tätä yhdellä näistä tarkoista lukukerroista, niin todennäköisesti silloin, kun imetin lastani, niin tämä avautui tämä kohtaus siihen, miten Vronski paheksuu tätä vanhaa miestä, miten hän ei suostu katsomaan silmiin ollenkaan tätä nuorta miestä. Ja mä käsitin, että hän kuvaa siinä nopeasti ja ohimennen sitä, että tässä on kahden miehen rakkaussuhde. Hän Vronski irvistää vastenmielisyydestä paljastaen tiiviit hampaansa, kun tämä vanhempi upseeri puhuu hänelle ja samalla kääntää esille tuolin tälle nuorelle upseerille, nuorelle toverilleen. Ja nuori upseeri haluaisi juoda Reinin viiniä ja vanhempi upseeri ei pane sitä pahakseen. Ja nuori koettaa vilkuilla Vronskiin arasti ja Vronski jättää hänet täysin huomioimatta. Ja sitten nämä lähtevät tästä pois. Tämä nuori pyytää siltä vanhemmalta, että mennään biljardihuoneeseen. Tällainen kohtaus, joka yhtäkkiä avasi sitä upseerien moninaista elämää siellä Krasnojeselossa, oli minusta jotenkin vaikuttava. Se oli niin ohimennen kuvattu. Tämä vain sivujuonne siihen,
että palasin sitten myöhemmin, kun ryhdyin kirjoittamaan tätä teosta Vihan ja rakkauden liekit, palasin yhtäkkiä siihen, että Krasnojeselo toden totta on itse asiassa paitsi paikka, jossa Vronski on upseerina, jossa niitä sekä Venäjän armeijan että myös puna-armeijan suuria kesäharjoituksia järjestettiin, joka oli se kesäleiripaikka armeijalle. Se oli myös se paikka, jossa mun isoisäni oli silloin, kun hän oli vuoden Neuvostoliitossa 25-26 puna-upseerikoulussa, kun hän palveli siellä tarkoituksenaan tulla vallankumoukselliseksi upseeriksi, joka tulisi Suomeen kaatamaan Suomen laillisen hallituksen ja johtamaan sitä vallankumousta yhtenä upseereista. Hän oli nimenomaan siinä samassa paikassa, missä Vronski oli. Hän kuvaa sitä omassa muistelmassaan. Siitä on myöskin tietoteoksia kirjoitettu siitä punaupseerikoulusta, jossa myös kerrotaan, että se oli Krasnojeselo on sama paikka, samat nämä paikat, joissa Vronski kulki. Niin se oli myöskin näiden punaupseerien koulutuspaikka. Ja luen teille, mitä isoisäni kirjoittaa olostaan kesäkuun alusta elokuun loppuun. 26 tässä samassa paikassa. Joo. Sotakoulun kesäleirin lepopäivästä hän kirjoitti oma elämä kerrallisessa tekstissään. Kisailimme ja vuoroin loikoilimme asuntomme aivan vieressä olevassa vanhassa joen uomassa. Se oli kuiva ja kovasti nurmettunut. Tuli puhe raskaan maksimikonekiväärin ominaisuuksista. Yksi ja toinen tuntui tietävän tuon aivan kuin viisi sormea. Patu Hiltunen kuunteli puheitamme ja sanoi, hyvinpä pojat tuntuvat tietävän, mutta sanokaapa, pysyykö lihava sammakko elävänä ilman naarmuja, jos se pannaan konekiväärin sisään ja ammutaan vaikkapa sarjatulta. Rupesimme nauramaan, ei sinne sovi sammakkoa. Nyt luutnantti puhelee mummojuttuja. Ja sitten hän kuvaa sitä, miten sinne maksimin sisään pannaan se sammakko ja ammutaan, ja se toden totta säilyy siellä. Vaikkapa nämä pojat arvelivat, että toimintahäiriö on taattu, kun sieltä joen uomasta on löytynyt suuri sammakko, joka pannaan sinne kaikkein isomahaisin sammakko, joka pannaan se konekiväärin laatikkoon, ja sitten vedän nauha sisään ja anna soittaa. Ukkini ampui puoli nauhaa ja avasi kannen, niin eikö vain sammakko ollut löytänyt sopivan paikan laatikon peräseinää vasten, takajalat pohjalla, etuset korkealla ylhäällä. No, tämä oli tällainen yksityiskohta vaan siitä. Mä menin sitten myöhemmin samaan paikkaan etsimään sitä kuivunutta joen uomaa, ja toden totta, niin siellä oli siellä Krasnojeselossa, siellä on padolla ummistettu se joen vuolas virtaus. Se on yksi näitä Inkerinmaan pieniä jokia, joka siellä kulkee sen paikan läpi. Se on siellä laaksossa se joki, ja sitten se varsinainen Krasnojeselo on se palatsiseutu, se on korkealla mäellä semmoisen hovipuistoa pitkin noustaan rautatieasemalta sinne ylös, missä se varsinainen Krasnojeselo on, ja siellä sitten kuljin, ja sitä varten kuljin, että olin kirjoittamassa Graniittimiestä. Graniittimiehessä ollaan myöskin useaan otteeseen, paitsi Leningradissa, joka oli vanha Pietari, ollaan vuodesta 1924 lähtien kaupungissa, joka on osaksi kirjallisuutta. Se on Tolstoin vihaama kaupunki, tai ainakin hän kuvaa sitä jollain tavalla kyynisesti vihaten ja vihamielisesti verrattuna Moskovaan. Se on kylmä, juonitteleva, aatelisten pesäpaikka, virkamiesten pesäpaikka, sinne siirrettyjen ihmisten jotenkin moraaliton ja uskonnoltaan hengetön paikka. Ja siellä nimenomaan Anna Karenina ja Vronski elävät ja rakastavat, kun sen sijaan Moskova on lämmin ja rakastettava vanhauskoisuuden paikka. No, Graniittimiehestä tutkiessani ja tätä teosta kirjoittaessani kuljin siellä Krasnojeselossa, siellä missä myöskin on Skatski-niminen paikka. Se on se paikka, jossa Vronski ratsastaa hevosellaan, jonka selkä katkeaa, hevosella, jonka nimi on Fru-Fru, ja senkin opin vasta myöhemmin sen pienen yksityiskohdan, että Fru-Fru tarkoittaa sitä ääntä, joka kuuluu, kun naisen silkkiset hameet kahisevat toisiaan vasten. Voitte kuvitella, että jos miehen hevonen on sen niminen kuin naisen silkkihameen kahina, niin todennäköisesti hän on aika
halukas ja sensuaalinen mies. Ja niin kai hän olikin, vaikka hän joutuikin kauhean pinteeseen sen sensuaalisuutensa vuoksi. No, Skatskissa sijaitsee yksi datsa tässä kirjassa, semmoinen, missä se keskeinen ryhmä vielä kerran kokoontuu ennen kuin heidät tuhotaan Stalinin vainoissa. Tässä teoksessa on paitsi tosiaankin kuvattu sitä Krasnojeselota, joka on isoisäni paikka, joka on Vronskin paikka, joka on vieläkin olemassa ja jossa on hieno pieni asemarakennus siellä Laaksossa, Benoit-nimisen arkkitehdin piirtämä asemarakennus ja sitten sellainen ihmeellinen suuri keltainen vanha kerrostalo siellä harjun huipulla, jossa on samanlainen torni katolla kuin siinä asemarakennuksessa. Ja sen torninkin mä olen tähän kirjaan kuvannut. Mä kuljin siellä ihan yksin yhden päivän silloin, kun tein tutkimuksia tätä kirjaa varten. Nyt mä luen teille ihan lyhyen pätkän siitä, miten jälleen yksi Tolstoin yksityiskohta siirtyi tähän romaaniin, jossa on hyvin paljon pieniä vihjauksia venäläiseen kirjallisuuteen, mutta aika paljon myöskin Tolstoihin. Niin täällä on sellainen kohtaus, josta joku lukija on kysynyt minulta, että mitä ne kirjaimet mahtavat tarkoittaa. Ja nythän te tiedättekin jo, mikä kohtaus on siirtynyt tähän teokseen, jos puhutaan kirjaimista. Tietenkin se kosintakohtaus tai se suuri sovintokohtaus, jossa verkaan piirretään liidulla kirjaimia, joka on, mä luulen, että Martti Anhava olisi senkin kyllä vetänyt yli, koska se on täysin uskomaton ja pölhö jollain tapaa. Mutta mä mietin, onko se totta sillä tavalla, kun Tolstoi kosi vaimoaan, jos kosi, niin olivat kyllä ihmefakireita. Tiedättehän sen kohtauksen, jossa sinne kirjoitellaan loppumattomasti. Mulla on täällä jossain ylhäällä, vielä ehti. Mulla on täällä myöskin ylhäällä se sivu, jossa se kosinta on, se on 367, paitsi jos se on. Joo, kyllä se varmaan on tässä. Hetkinen vaan. Kyllä te kuitenkin haluatte kuulla sen. Se on niin uskomattoman uskomaton. Joo. Siinä piirrellään ensin liidulla pelipöydän verkaan ja sitten Levin katsoo Kittin hyväileviin, vaikka hiukan pelokkaisiin silmiin. Olkaa hyvä ja kysykää. Lukekaa tämä, sanoi Levin ja kirjoitti alkukirjaimet KTMVSOMMSAVS. Nuo kirjaimet merkitsivät, kun te vastasitte minulle, se on mahdotonta, merkitsikö se ainiaaksi vaiko silloin. Ja tyttö pahalainen heti tietää, Levin kysyi ankarasti osoittaen aata, mikä sana tämä on. Se sana merkitsee ainiaaksi, sanoi Kitti, mutta se ei ole totta. Levin pyyhki nopeasti pois kirjoituksensa, antoi Kittille liidun ja nousi seisomaan. Kitti kirjoitti EVSVT. Äkkiä välähtivät Levinin kasvot. Hän oli ymmärtänyt. Kirjaimet merkitsivät, en voinut silloin vastata toisin. Silloin hän sanoi tytölle ankarasti, silloinko vain? Niin, vastasi Kittin hymy. Entä nyt, kysyi Levin. Lukekaa tuo, minä sanon sen, mitä toivon. Kitti kirjoitti alkukirjaimet JTVUJAAS. Se merkitsi, jospa te voisittekin unohtaa ja antaa anteeksi sen. Ja näin he ymmärsivät toisiaan täydellin pelipöydän verkkaan riipustetuin kirjaimin. Ja mä siirsin tämän ihan vain sen takia, että halusin eräässä kopperossa tuolla Miljoonaa kadulla, jossa asuu piirtäjä Galkin, niin hän paljastaa salaisen rakkautensa kirjoittamalla, että HRM. Ja sitten tämä Klaara-niminen henkilö miettii, mahtoiko Galkin tarkoittaa sanoa kirjaimillaan, hän rakastaa minua. No vielä yksi yksityiskohta, ja se on, liittyy henkilön nimeltä Henrik Gustafsson, joka on tässä teoksessa sanoo julkisesti, tunnustaa olevansa Anna Kareninan poika. Mä nimittäin alkoi vaivata se, että Anna Kareninan poika oli sellaista ikäluokkaa, joka olisi voinut olla tällainen vanhemman puoleinen mies kuin Henrik Gustafsson tässä teoksessa on juuri silloin, kun nämä Stalinin vainot alkoivat ja neuvostovallan alkuvaiheessa. Ja
Tämä oli yksi näitä houreita, joita mä käsittelin päässä, niin kun mä kirjoitin tätä Graniittimiestä, joka on, en tiedä mistä se tuli, mistä tämä teos tuli, mutta jostain houreisesta Pietarin suosta se varmaan päähäni ujui. Joka tapauksessa lyhyesti nyt vielä tämä rakkauden tunnustus Tolstoille, jonka kirjoitin sitten tähän teokseen sen vuoksi, että ajattelin Anna Kareninan poikaa, joka jotenkin jäi vähän sillä tavalla säälittävästi kuitenkin vaan uhriksi, joka kärsi kauhealla tavalla vanhempien välirikosta. Joo, näin. Rakas toveri Klaara luki Anna Kareninan häntä ymmärtääkseen venäjäksi luki, vaikka sanoi, ettei kieltä osannut, ei muka syvästi niin kuin miehensä. Klaara kirkasaivoinen, selkeä ajattelultaan. Klaara, johon kasvoi suuri ja murheellinen kärsivällisyys niinä vuosina, kun ihanne karkasi yhä etämäs ja maata kuritettiin nälällä ja teräksisellä suunnitelmallisuudella. Klaara sanoi, ettei ymmärtänyt, miksi hän sanoi itseään Kareninan pojaksi, kun kerran äiti ei ollut häntä hylännyt ankaran isän hoiviin. Hän ei silloiselle Klaaralle halunnut sanoa olipas, kyllä hylkäsi. Se kaunis, ruma, kiihkeä, sensuaalinen, haluttu, tuomittava, tuomittu äiti-venäjä, jota hän rakasti ja palvoi yli kaiken. Se, joka sai emigrantitkin palaamaan, vaikka päätä puisteltiin, ja vaikka ruhtinaat palattuaan lähetettiin Siperiaan, piittaamatta siitä, että nämä vannoivat pysyvänsä uskollisina kumouksen palvelijoina, kunhan vain saisivat olla pyhällä Venäjällään. Niin suuri rakkaus Venäjään oli vaarallista, se oli vastavallan kumouksen siemen. Silti jäivät tai palasivat nämä Kareninan pojat huikentelevan äitinsä hylkäämät, äidin, jonka vallankumouksen veturi murskasi tuntemattomaksi rujuksi niin, että vain punainen käsilaukku jäljelle jäi. Mutta sen Klaara myöhemmin ymmärsi omin päin, ja siksi tuo pieni, laiha, suurisilmäinen, teorioiden vaivaama, epäsensuaalinen aivoolento oli opettanut hänelle enemmän naisesta kuin yksikään hänen vaimoistaan tai lukuisista rakastajattaristaan. Klaara sanoi kerran hänelle, että nautinnon kiroaminen oli Tolstoin suurin virhe, että ihmisen tuli saada kokea autuus, jotta hän ymmärtäisi, mikä on ihmisille yhteistä, eikä korottaisi itseään toisten yläpuolelle, ja jotta hän olisi kyllin onnellinen säilyttämään sen, mikä on säilyttämisen arvoista, eikä vihassa tuhoaisi kaikkea vanhaa, että ihmistä ei pitänyt raastaa ja piiskata kohti tulevaa. Silloin tuntui, että Klaara kritisoi myös omaa vakaumustaan. Henrik Gustafsson uskoi, että Klaarakin oli jäänyt kauniin Kareninan pauloihin ja etsi hänen välähdyksiään, hänen helmojensa kahahduksia, hänen täyteläisen vartalonsa keinuvaa käyntiä Pietarin kaduilla ja Skatskin lehtevillä kujilla. Kiitos. Kiitoksia näistä esitelmistä. Kohta pääset tekemään kysymyksiä, mutta kun minulla on ilo ja kunnia olla tässä edessä, en esitä ensimmäistä kysymystä, mutta haluan sanoa yhden kommentin. Olen jo kohta 10 vuotta eläkkeellä ollut kirjallisuuden opettaja. Jos minulla nyt olisi valta järjestää sellainen kurssi, joka kaikille kirjallisuuden lukijoille täytyisi heti alkuun olla, miten kirjallisuutta luetaan. Teidät kaksi mä kutsuisin sinne heti puhumaan. Aivan upeata. Kiitos. Mutta nyt olkaa hyvä, kysymyksiä ja kommentteja. Sieltä Irina tuo sitten tuon puhelaitteen, että pääsette kysymään. Ahaa. Jos me käytettäisiin niitä ja sä viettää. No niin, tehdään nyt, tuo ei toimi nyt tuo yleisömikrofoni, niin mä annan tämän Irinalle ja se tuodaan kysymyksiä varten ja koitetaan puhua näihin mikrofoneihin. Striimaus tai toi ei ilmeisesti ota muista mikrofoneista, eli ton pitäisi palautua sen takia.
Joo, niin se on. Joo, no kuljetellaan tätä sitten edestakaisin, koska tosiaan näähän tulee sitten nettiin katsottavaksi. Ja se, että sinne menisi kaikki edellyttää tähän mikrofoniin puhumista. Mä sanon Sirpalle, että siellä sun graniittimiehen lopussa mainitaan frufru, selittämättä ollenkaan, mikä se frufru on. Muistat sä itse sen? Ja mä olin hirveän ylpeä, kun mä tiesin tietenkin, mikä on tämä frufru. Ja sitten mä kysyin kaikilta mun ympäriltä, kukaan ei tiennyt, mikä on frufru. Mun mielestä se oli hyvä, että sitä ei mainittu, koska lukijoilta voi jotain olettaakin. Muistat sä itse, että siellä ei selitetty sitä ollenkaan, se vaan esiintyy se frufru. Tämä on se rata, missä se frufru ratsasta tai laukkasi. Mä vastaan, kun mä saan sen mikrofonin. Mä lyön pääni pantiksi, että se on toisessa kohtaa selitetty sen takia, että siellä on tämä, luultavasti tämä Klaara, joka miettii, että kuinka voi olla semmoinen maailma, jossa on olemassa jopa nimi sille, miten naisen helmat kahisee, että on sellainen ranskalainen maailma, jossa annetaan jopa sana tällaiselle asialle. Niin, kun sä olet, katon niin syvällä Tolstoissa. Niin. Mä haluaisin heti kommentoida, tai ei suoraan vaan kertoa semmoisen, että ehkä joku muukin täällä kuulijoista on kouluaikana lukenut niistä laukkakilpailuista. Semmoisessa kokoelmassa, ehkä joku tietää, mikä sen nimi on. Et se on tavallaan poimittu Anna Kareninasta ja Tolstoin koko tuotannosta teini-ikäisten luettavaksi tämä laukkakilpailu, jossa frufru kuolee tai jossa sen selkä katkeaa. Ja mä oon usein miettinyt jälkikäteen, miksi on valittu juuri tämä kohtaus, kun mä ajattelen, kuinka kiinnostuneita teini-ikäiset ovat Anna Kareninan varsinaisesta aiheesta. Että onko se, että siinä on eläin, tai että se on sisäkertomus, jolloin se on mahdollista irrottaa sieltä. Totta kai se on ihan hirveän hieno kohtaus, mutta mä ajattelen ihan didaktisesti, että mikä puhuttelisi teini-ikäistä. No, veikkaanpa, että siinä on menty se edellä, että poikia kiinnostaa, kun siinä juostaan kilpaa, hevoset juoksee kilpaa, että on ajateltu, että se on jännittävä ja että se on sellainen asia, joka sopii sekä tytöille että pojille. No niin. Kysymyksiä ja kommentteja, olkaa hyvä. Varmasti on mielessä monenlaista. Rohkeasti vaan. No niin, Pirjo panee vauhtia. Siis hirveän harva, joka puhuu Anna Kareninasta, niin puhuu yhtään mitään Kareninista, joka on siis mun mielestä hirveän mielenkiintoinen hahmo, todella kiinnostava. Ja Karenin oli se, joka sit hoiti sitä Annan lasta, jonka se sai Vronskin kanssa, koska Anna oli varmaan niin kuin masentunut synnytyksen jälkeen, niin sitten Karenin hankki sille lääkärin. Ja sitten hirvittävän hyytävää mun mielestä on se, että kun sit Vronski, kun Anna kuoli, niin se lapsi, joka oli siis Vronskin ja Annan tytär, niin se oli laillisesti Kareninin lapsi ja se palautettiin Kareninille. Ja siis Anna Karenin on kirja, joka pitäisi lukea niin kuin kerran vuosikymmenessä, silloin kun me opiskeltiin Venäjää, se kuului siihen kurssiin. Ja siinä hirveästi puhuttiin Vahros sitä, että kun niin järkyttävää oli, kun sitten Sergei jäi isälle. Ja mä muistan ajatelleni, että yksi lapsi sinne tai tänne, että kyllä Vronski, jos Vronskin saisi, niin lapsen voisi jättää. Sitten kuului muutaman vuosikymmen, niin mä tajusin, että se oli se kaikista suurin tragedia siinä, että se joutui jättämään sen lapsensa. Mutta siis Kareninista on kerran tehnyt, toi Kai Tsydenis on tehnyt kerran siitä jonkun esityksen. Et se on, mä en ole ketään muuta kuullut, että olisi paneutunut siihen sen asemaan. Saa sanoa, mä sanoin tuohon Pirjon, sen verran vaan kommentoin Pirjo Aaltoselle, että
Anna Karenina ei suinkaan ollut masentunut synnytyksen jälkeen, vaan hän oli kuoleman sairas. Hän oli ilmeisesti jonkinlaisessa lapsivuoden kuumeessa tai jossain muussa. Hän meinasi kuolla. Se oli todella vaikea. Niin kuin siihen aikaan, se on hienosti myöskin tuossa romaanissa kuvattu, miten Kitti valmistautuu elämänsä pelottavimpaan asiaan, eli synnytykseen. Se kuoleminen joko siihen synnytykseen tai siihen komplikaatioihin oli ihan todellinen mahdollisuus siihen aikaan. Ihan jokainen raskaus ja synnytys oli naiselle hengenvaara. Annetaanko tuonne? No joo, kun tässä mainittiin, että pitäisi lukea joka 10 vuoden kuluttua Anna Karenina uudestaan, niin mä muistan, että kun mä olin jotain 45-vuotias, niin mä sanoin, että kun luin Anna Kareninan 20-vuotiaana, niin mä luin vaan sen rakkaustarinan. Ja sitten kun mä luin sen 30-vuotiaana, niin mä olin hyvin kiinnostunut näistä yhteiskunnallisista jutuista ja näistä Levinin pyrkimyksistä saada sitä maanviljelystä korkeammalle tasolle ja niin edespäin. Ja sitten kun mä luin sen 40-vuotiaana, niin mä luin taas vaan sen rakkaustarinan. Näinhän se menee, että ihmisen niin kuin oma elämäntilanne niin kuin vaikuttaa siihen, mistä on kiinnostunut ja mikä nousee. Mutta sitten näistä erilaisista niin kuin lukutavoista, niin mä kiinnitin huomioni siihen, että Sirpa hyvin kauniisti totesi siitä, että miten Tolstoi oli kuvannut tätä synnytystä niin kuin seuraavaa Leviniä, tätä niin kuin tämmöistä tuntevaa ja niin kuin herkkää miestä sillä hirveän hienosti. Ja voi olla, että huumorintajuni on jotenkin poikkeava, mutta muistan, että mä niin kuin ulvoin naurusta, kun mä luin sitä synnytyksen kuvausta, kun se meni niin kuin niin poskettomasti sekaisin se kundi. Ja kun siinä sanottiin, että eihän enää mitään lasta toivonutkaan, kun tämä vain loppuisi. Että se oli niin kuin musta oli koomista. Kysymysten lisäksi henkilökohtaisia kommentteja ja muistoja, niin kuin tässä Elena voi vielä hyvin esittää myöskin. Olkaa hyvä. Kiitos. Tämä oli todellakin silmiä ja sydäntä avaava. Avaavat nämä molemmat puheenvuorot. Kiitoksia kovasti. Nyt mä vaan kysyisin, että onko Gorkin muistelmia Tolstoista suomennettu? Ne antaa aika mielenkiintoisen näkökulman tähän suureen kirjailijaan, semmoisen syvän luotauksen Gorki Tolstoista. Onko olemassa? Oletteko lukenut? Ei ole. Joo, varmaan jollain muulla kielellä on, mutta semmoinen syvä luotaus tähän suureen ihmiseen ja hänen pelkoihinsa itse asiassa. Kiitos kovasti. Joo, kiitos molemmista mainioista esityksistä. Tämä Silja Rantasen näkökulma oli kuitenkin minulle uusi, siis tämä, että miten kuvataidetta ja kirjallisuutta, miten niitä rakenteellisesti voi verrata. Ja tuli mieleen semmoinen kysymys, että oletko ajatellut muita kirjailijoita, muita teoksia samalla tavalla? Mitä voisit kertoa niistä? Olen ajatellut hyvin monia romaaneja viime vuosina tältä kannalta, mutta on kaksi eri asiaa, että käsitelläänkö kuvataidetta sinänsä ja kuvataidetta tapahtumana tai osana yhteiskuntaa tai kuvataiteen teoksia, esiintyvätkö ne romaanissa, tai sitten toisaalta tämä rakenteellinen vertailu, tämä rakenteellinen yhtäläisyys, joka on löydettävissä taiteenlajien väliltä. Mua on semmoinen romaani, joka viime vuonna askarrutti mua tältä kannalta, oli, mä luin ties kuinka monetta kertaa Forsyte-saagan. Ja koska siinä on kirjailijalla selvästi valtavan elävä suhde kuvataiteeseen. Mä en sitä ajatellut rakenteelliselta kannalta niin sommitelmana sillä tavoin kuin tätä Sotaa ja rauhaa. Mutta sen sijaan siinä
kuljetetaan kuvataiteen kautta. Kaikki olennaiset asiat ja elämänkohtalon käänteet liittyvät. Päähenkilöt tutustuvat toisiinsa ja rakastuvat toisiinsa ja testaavat toisiaan näyttelyissä. Soames Forsight, jolla on kokoelma, niin hän vie kokeeksi sinne eri kohtauksissa. Tämä on mietityttänyt mua kovasti, mutta sitten mä heittäisin yleisölle vastakysymyksen, että mistä ihmeestä voi johtua, että se, minkä mä esitin väitteenä, että Tolstoin kaltainen universaalin ero jättää maailmansa ulkopuolelle yhden taiteen lajin. Että hän tuntee muotokuvat, koska hänestä on tehty muotokuvia, ja se on se funktio, jonka hän tuntee kuvataiteelle. Mutta mistä ihmeestä se voi johtua, että juuri kuvataiteen näkökulma on suurelle kirjailijalle vieras? Pieni huomautus tuossa, kun oli puhetta Gorkista ja Tolstoista, että tämmöinen pienehkö teksti on olemassa, taitaa olla näitä Neuvostokarjalassa suomennettuja. Se on Gorkin tämmöinen muotokuvia useammasta henkilöstä. Yksi henkilö on Tolstoi. Kiitos. Tuossa vain oli puhetta noista metsästyskohtauksista. Ja niitä voi oikeastaan sanoa, että Tolstoihan on ensiluokkainen eräkirjailija, mitä ei ehkä tulla niin ajatelleeksikaan. Että se, kun ottaa huomioon, että se, siihen aikaan se tapahtui niin kuin näillä aatelismiehillä niin tuollaisena korkealaatuisena harrastuksena, mitä ei varmaan meillä oikeastaan täällä vielä ollenkaan. Se oli ihan tuota talonpoikasmetsästystä tai semmoista. Ja kun lukee esimerkiksi näitä tässä Anna-Kareniinassa tätä keväistä lehtokurpan metsästystä, niin siitä tunnelmahan se on aivan lyömättömästi kuvattu, mitä siinä on. Ja tosin nämä muut kurppajahdit, ne lienevät niin kuin tämmöisiä niin sanottuja seisovia lintukoiria, ja sitten näitä ajavia käytetään näissä suden ja ketun metsästyksessä. Mutta kyllähän Tolstoi niin kuin menee myöskin eläimen nahkoihin, kun hän näissä myöhemmissä kertomuksissa hän on niin kuin oikeastaan elätty hevosen sisäiseen maailmaan näissä jo joissakin novellissaan. Että hän oli kyllä tältäkin osin, niin kuin, ei pelkästään siellä sen aseen toisessa päässä. Kiitoksia molemmista erittäin hyvistä luennoista. Oli hyvin, hyvin mielenkiintoista. Osoitan kysymykseni Silja Rantaselle. Tämä oli todella vaikuttava tämä synteesi, minkä esitit, ja haluaisinkin kysyä, että miten päädyit tämmöiseen analyysiin tai tämmöiseen käsitteistöön, ikään kuin apparaatti, joka oli erittäin mielenkiintoinen. Että liittyykö tämä jotenkin kenties sun väitöskirjaan luomaan tapaan katsoa jo taideteosta? Että kun äskettäin nyt luin Sotaa ja rauhaa, niin mielestäni yksi vaikuttavimpia asioita oli tämä suuri hidas rytminen vaihtelu, että kuinka siellä teoksen lävistivät ikään kuin semmoiset suuret mainingit, jotka tuli just näistä poikkeamista. Ja molempien kommenttia varmaan. Tämä näkökulma on tullut luonnollisesti lukijana mun ammattikokemuksen valossa. Ja tämän havainnon, että kuvataiteellinen visuaalinen havainnointi ei ole etusijalla, kun maailmaa hahmotetaan filosofisesti tai,
tai historiallisesti, niin sen havainnon mä olen tehnyt useissa eri yhteyksissä. Että se ei mitenkään erityisesti liity mun opinnäytteen kirjoittamiseen, mutta mun opinnäytettä on kyllä siivittänyt tai mua on ajanut tekemään se tämä sama havainto. Että niiden vajaan 40 vuoden aikana, jotka mä olen ollut kuvataiteilija ammatissaan, kääntynyt täysin päälailleen se asetelma, että käsitteellisyys mun aloittaessani oli jotenkin vierasta kuvataiteessa, kun taas nyt heiluri on heilahtanut toiseen ääriasentoon ja on muistutettava alinomaa, että silmiäkin voi käyttää ja on tärkeää, mitä teoksessa näkyy. Mutta tämä sama koskee luonnollisesti kaikkea havainnon tekoa maailmasta. Ja sillä silmällä voi myös lukea romaaneja. Haluatko kommentoida? Olisi ehkä tuota kuvataideasiaa vaan noin ylipäänsä kommentoida, koska se oli todellakin vaikuttavaa, mitä Silja tuossa puhuit aikaisemmin, mutta vaan siihen ateljeekohtaukseen ehkä vielä lyhyesti mennä sen takia, että siinä minun silmiini näyttäytyy semmoinen tietynlainen, Tolstoin ehkä semmoinen hiukan häijy suhtautuminen semmoiseen aatelisharrasteluun. Vronskihan on tällainen harrastelija, maalari, jota kaikki kehuu ympäristössä, että kylläpä siitä tulee hieno keskiaikainen kohtaus, kun vaan saat sen valmiiksi. Mutta Vronski itse tietää, että jos hän jatkaa sitä vieläkin vähänkin pidemmälle, niin siinä alkaa näkyä ne puutteet, jotka ikään kuin on siinä idullaan. Ja sitten tämä taiteilija suhtautuu sillä tavalla hyvin kärsimättömästi ja halveksivasti siihen. Mulle tulee siitä vaan mieleen, miten Margaret Atwood oli sanonut cocktailkutsuilla kerran, kun hänelle oli sanonut joku aivokirurgi, että minä aion ruveta sitten, kun jään eläkkeelle, niin kirjailijaksi kuten te. Ja Atwood oli vastannut hänelle, niin ja minä aion ruveta aivokirurgiksi sitten. Minusta on hyvin jännää, että se ateljeekohtaus on herättänyt niin täysin vastakkaisia tulkintoja. Mulla tuli se puheeksi, mistä ihmeestä tämä juontuu. Siihen, mutta Antti Alasen kanssa, jonka mielestä se oli todistus kuvataiteen puolesta, että siinä nimenomaan osoitettiin, että Mihailov osoittaa voimansa, kun hän kykenee tekemään muotokuvan, jossa on ilmielävä Anna Kareninan katse. Ja tähän voi vaan sanoa, että se on todella suppea näkökulma kuvataiteilijan saavutuksista, ja kun ajatellaan, että kyse on 1860-luvusta, jolloin sellaiset taiteilijat kuin Whistler ja muut niin kuin mullistivat käsitystä kuvallisuudesta, niin se tavallaan paljastaa, että Tolstoi ei ole ollut kärryillä, että mitä kuvataiteilija voi tehdä muuta kuin saada näköisen katseen. Niin siis itse asiassa tässä ateljeekohtauksessa mennään myös tähän yksityiskohtateemaan, koska siinä nimenomaan Mihailovhan on, se on tilausteos, mutta sitten kun hän tekee sitä omaansa, niin hän katsoo sitä yhtä sivuhenkilöä, joka hän on maalannut siihen tauluun ja ajattelee, että se on täydellinen ja se tuo hänelle sen varmuuden, että vaikka hän on tosiaan huonosti pukeutua ja näiden aatelisharrastajien armoilla, niin hän on tehnyt täydellisen hahmon sinne ja siksi musta itse asiassa Mihailov on vaan Tolstoi ikään kuin siinä nuuskan ruskeassa, vai mikä se oli, öljypuun värisessä takissa ja liian kapeissa housuissaan, näin. Niin, vielä, olkaa hyvä. Tähän on aikaa, meillä on ihan runsaasti. Mä haluaisin kysyä, mä näen, että mun sisareni istuu täällä, joka on laulanut Anna Kareninan roolin. Ja mä haluaisin, että sä kertoisit siitä jonkun asian, jota me ei ole tultu maininneeksi tai ajatelleeksi, koska se on musta valtavan kiinnostavaa, paitsi että se itsemurhakohtaus niin oli fyysisesti hirveä, kun siinä piti hypätä liikkuvasta pyörästä näyttämöllä. Hienoa. Onnistuuko? Mikrofoni täytyisi tuoda sinne. Et halua? Ei, hän ei halua. Ei pakko. No ei pakis. Ei sun ole pakko. No, niin. Jännä näkökulma sekin. Sääli.
No mutta muunlaisia vielä näkökulmia, kysymyksiä. Minä. Voi olla, että minulla on jonkinlainen niin kuin yliromantisoitu käsitys taiteilijoista, joka kuitenkin perustuu melko pitkään niin kuin, mitä mä sanoisin, ammatilliseen työskentelyyn heidän kanssaan. Ja mulla on siitä ateljeekohtauksesta kyllä ilman muuta semmoinen mielikuva, että Tolstoi asettuu niin kuin oikean taiteilijan puolelle. Et siinä on nämä rikkaat harrastelijat, joilla ei ole mitään tekemistä ja pitäisi jotain keksiä. Ja sitten on tämä tyyppi, joka on niin kuin, tämä oikea taiteilija, joka on niin kuin, joka uhraa kaiken saavuttaakseen sen, mitä hänen on pakko saavuttaa siinä työssään. Ja se, että onko se sitten niin kuin oikeasti niin kuin, miten mä nyt sanoisin, maailmanmestaruustasoa, onko se Whistlerin kanssa, voidaanko verrata ja niin edespäin, niin sillä ei ole niin kuin tavallaan mitään merkitystä, vaan kysymys on siitä niin kuin tavallaan antautumisen asteesta siitä ja siitä just tästä tavallaan niin kuin pakosta. Lyhyt kommentti vielä Mihailo Paran pään menoksi. Hän taas toi esittää hänet ennen kaikkea eettisesti alamittaisena. Riippumatta mikä hänen suorituksensa on, hän on koko ajan jännittynyt, mitä mieltä hänestä ollaan. Se on nasevasti siinä kuvattu ulkomuodon kuvauksessakin, että se värittää häntä, että hän on sekä niin kuin aivan takakirja ja pelkää, että hyväksytäänkö hänet, niin kuin pääasia oli se, että mitä jotkut satunnaiset asiakkaat hänen persoonastaan tuumaavat. Nyt ei. Sehän johtuu siitä, että häntä häiritään. Että ne häiritsevät hänen ateljeitaan ja hänen elämäänsä ja kaikkea tulemalla sinne. Vaikka hän saa niiltä rahaa, niin sehän on ihan hirveän häiritsevä. Hän ei ole mitenkään etsisesti alamittainen, vaan se on vaan niin turhaa se kaikki. Mutta hänen on pakko sitä fyrkkaa jostain saada. Niin tai näin, niin joka tapauksessa Jumala rankaisi Tolstoita siis vähän muutamaa vuotta myöhemmin, kun hänen tyttärensä, oliko se Tatjana Ben, joka rupesi opiskelemaan kuvataidetta. Ja ilmeisesti siis ihan siis missä, jossakin korkeakoulussa ja niin poispäin. Ja sitten hänen taas Tolstoin suhtautumista siis niin kuin naissukupuoleen, siinäkin tapauksessa kysymys hänen omasta tyttärestään, niin tuossa mitä on taidetutkielmassa, niin hän kun hän ei itse vaivautunut katsomaan siis kaikkia niitä ala-arvoisia taideteoksia, joita hän siis niin kuin luetteli, niin hän lähti tyttärensä katsomaan niitä ja käytti tyttärensä kuvailuja siis, mutta niin kuin viittasi niitä, että eräs ystäväni ja käytti siis mies, muutti siis tyttärensä sukupuolen miehiseksi antaakseen tälle todistukselle enemmän painoa. Kuten taisin tulla jo maininneeksi, niin olen aika kauan työskennellyt taiteilijoiden kanssa. Ja se, että taiteilija voi olla hyvin epävarma siitä, näkevätkö katsojat hänen teoksensa samalla tavalla kuin hän on ne itse nähnyt. Niin se herättää semmoista valtavaa epävarmuutta ja tarvetta saada positiivista palautetta vaikka mitättömiltäkin ihmisiltä, ainakin mieluummin kuin negatiivista palautetta. Ja tästä mun mielestä sellainen loistoesimerkki oli se, että kun Sam Vanni oli 80, olisiko ollut 6-vuotias, ja hänellä oli Galleri Artekissa näyttely, ja se oli sitä kuumaa aikaa, niin että asiakkaita oli niin paljon, että niitä oli niin kuin jonoksi ovelle asti ja piti sanoa, että jokainen saa ostaa vain yhden maalauksen. Niin kun näyttely oli ripustettu, niin Samuli nousi ylös sen keppinsä kanssa ja sanoi, katto näin meitä, ja sanoi, no flickor, du gardet, kelpaako se, tytöt? Niin silloin mä niin kuin tajusin, että se ei lopu koskaan, että sä oot niin kuin juhlittu, arvostettu, ja sittenkin sun pitää saada se niin kuin tavallaan se varmistus siitä, että se on just niin hyvä kuin mä toivoin. Hmm?
vastata. No, kukaan ei. No, tulisiko sieltä vastaus? Otetaan. Mä kysyn vielä yhtä asiaa lyhyesti. Kiitos erinomaisista luennoista molemmille. Ja siis mua jäi mietityttämään tämä Siljan kysymys tästä tai Whistleri, myös Whistlerin mukaan tuominen, ja Tolstoista mitään tietämättä. Aloin pohtia semmoista, että voisiko yksi selitys sille, miksei Tolstoi ollut tavallaan ilmennä kiinnostusta oman aikansa tämmöiseen niin kuin muotokielettään kokeellisempaan kuvataiteeseen se, että jos ajattelee sitä 1800-luvun avantgardea, niin se jakautuu kauhean vahvasti kahteen eri koulukuntaan. Yhtäältä on tämä niin kuin 20-luvun Olinne Rodriguezin ja tällaisten hyvin poliittinen avantgarde, ja jota Tolstoikin kannattaa oikeastaan vuosisadan lopussa, että hän esittää sen kaltaisia teesejä, että akkojen laulu on korkeampaa taidetta kuin Beethovenin sinfoniat. Ja ajatus tavallaan, mikä tulee sieltä vuosisadan alun tämmöisestä poliittisesta avantgardesta, joka haluaa tavallaan tehdä taiteesta poliittisen vallankumouksen työkalun. Ja hänhän tavallaan on ehkä tämän tyyppisessä mukana. Ja sitten tämä toinen avantgarde-leiri, johon taas Whistler kuuluu, liitetään tähän niin kuin taidetta taiteen vuoksi -liikkeeseen, joka lähtee irrottamaan niin kuin taidetta tämmöisen hermeettisen oman kokeilun. Niin voisiko tässä olla, mä en tiedä tästä Tolstoin kohdalla mitään, mutta mitä sä Silja ajattelet, voisiko tämä olla yksi selitysmalli, että tämä on myös tietoinen ikään kuin valinta Tolstoille olla olematta innostunut näistä ad for art's sake-tyyppisistä virtauksista omassa ajassaan. Mä luulen, että luontevin selitys olisi, mutta tämä vaatisi tutkimista, ja kyllä mua kiinnostaakin sitä vähän penkoa Venäjän omassa taidehistoriassa. Siis mikä on ollut taidehistoriallinen tilanne, että mä oon päätynyt itse miettiessäni tätä Tolstoin osalta, että on kohtuutonta vaatia, että koska kirjat kulkevat paketissa Pariisista Moskovaan ja maaseudullekin, mutta sen sijaan, siis jotta edistyksellistä kuvataidetta voisi seurata, niin pitää nähdä taideteoksia, ja että se kehitys oli vielä akateemisen taiteen aikaa Venäjällä. Että akatemiaa vastaan ryhdyttiin kapinoimaan juuri noihin aikoihin, ja sen olisi luullut kantautuneen Tolstoin. Siis toi on sitä aikaa, jolloin noi vaeltajat ryhdistäytyivät ja aloittivat kapinan Venäjän akatemiaa vastaan. Et se on mun ainoa selitykseni, mutta sitä olisi todella kiinnostavaa tutkia. Nyt meidän täytyy lopetella tässä. Kiitoksia illan molemmille loistaville esitetänpitäjille. Ja kiitos yleisölle myöskin dialogissa, keskustelussa mukana olosta. Kiitoksia.